rakennekalkki on ihan saman näköistä kuin maatalouskalkkikin, mutta siinä on olennainen ero se, että siinä on tämmöinen aktiivinen osuus mukana. Rakennekalkki tietysti vaikuttaa siihen pellon rakenteeseen sillä tavalla, että se semmoinen saminen pelto, niin se muuttuu semmoiseksi kuohkeeksi ja sitä kautta ne pienet partikkelit, johon tämä fosfori on sitoutunut, niin ne jää sinne sitten sinne maahan peltolohkolle. Vesiensuojeluvinkkelistä niin on tosi tärkeää se, että sinne jää se pieni partikkeli, johon se fosfori on sitoutunut. Se ei huuhtoudu niin kuin sen pintavalunnan kautta eikä salaojien kautta sinne vesistöön. Ja sitä kautta saadaan niin kuin ihan merkittävästi niin kuin ravinteita, erityisesti fosforia, sitten jäämään sinne peltolohkoon kasvien käyttöön jatkossa. Halusin kokeilla rakennekalkkia pellollani, koska siellä oli matala pH ja savimaalla niin se muokkaantui keväällä välillä huonosti ja kuivu huonosti. Niin mä ajattelin, että rakennekalkilla voitaisiin saada kumpaakin tätä vaikutusta, että saataisiin sekä sitä pH-nostoa että sen savimaan parempaa murustuvuutta keväällä. Ja kalkinlevitysprosessi meni niin, että mä tilasin toimijalta kalkin pellolle, jonka jälkeen se oikeastaan heti levitettiin sinne ja saman tien muokkaus perään, jotta saataisiin niitä toivottuja vaikutuksia. Kesällä oli melkein parhaat olosuhteet sen rakennekalkin levittämiseen, että mahdollisimman kuiva pelto ja se saatiin hyvin muokattua sinne, jonka jälkeen sitä syksyllä sinne pystyttiin kylvämään heti syyskasvi. Sitten hyvin tärkeää on se, että saadaan se efekti aikaan siellä maaperässä on, että se muokataan niin kuin tosi nopeasti. Et mielellään saman tien, kun se on sinne levitetty, niin se sitten kahteen kertaan muokataan. Oikeastaan sitä ei kannata tehdä sitä rakennekalkitusta, jos ei ne olosuhteet ole optimaaliset. Et se kannattaa vaikka siirtää sitten seuraavaan vuoteen se koko rakennekalkitus. Olen huomannut rakennekalkituksen vaikutuksen positiivisesti omalla pellollani. Eli mullahan oli tässä vierekkäin kaksi peltolohkoa, johon toiseen käytin rakennekalkkia ja toiseen en. Ja tähän peltolohkoon, mikä on rakennekalkittu, niin se selkeästi niin kuin muokkaantuu keväällä paremmin. Ja se kuivuu myöskin kylvökuntoon paljon nopeammin. Rakennekalkkia voidaan kuitenkin levittää ihan normaali tähän tarkoitukseen käytetylle kalustolle. Siellä on märkää ja kuiva levitystekniikkaa ja siinä mielessä ei tarvita mitään erityiskalustoa. Nämä maaparannusaineet on yksi hyvä vesiensuojelukeino muiden joukossa, että niitä kannattaa kyllä hyödyntää, jos mahdollisuus vaan on.